tällaisen oudomman puoleisen. Mä kuvaan tätä videota ulkosalla meidän mökillä, meidän saaressa, ASMR-hengessä. Luo sellaisen vähän harvinaisemman, erikoisemman kompon. Vähän erikoisemman, harvinaisemman, vähän erikoisemman, vähän harvinaisemman yhdistelmän. Vai kuinka usein sä katsot ulkoilma ASMR? Kuinka usein sä katsot ulkoilma ASMR? Täällä on about 30 astetta edelleen. Kello on 7 illalla. Tässä on mun uusi puhelin. Tässä on mun taustakuva. Nyt mä aion aloittaa mukbang-sisällöllä eli syömisäänillä ja mä haluan tehdä makutestin. Mä en oo Espoosta löytänyt. Mä oon muutamista kaupoista kattellut ja myös yrittänyt netin kautta etsiä tällaisia. Tai no, mä veikkaan, että sä et tuu ikimaailmassa arvaamaan, mitä mä aion nyt mukbangata teille tässä. Mä aion mukbangata aurajuusto, sinihomejuusto, täytteisiä oliiveja. Kyllä. Älkää välittäkö lintujen ja autojen, siis... Älkää välittäkö tästä luontosinfoniasta, mitä täällä kuuluu. This dude, ötökät, koira taitaa haukkua jossain, veneitä kulkee ees sun taas välillä ja linnut tietysti laulaa, koska olemme täällä ulkosalla. Mut mä en oo Espoosta löytänyt näitä oliiveja tai mä en oo merkkiuskollinen tässä, koska tää on eka kerta kun mä googlaan näitä. Mutta ei tarvinnut tulla kun Pohjois-Karjalaan niin johan alkoi löytyy. Me käytiin yhdessä kaupassa täällä mökin lähellä ja mä löysin sieltä kuinka sollakkaan about kaikkea mitä mä oon yrittänyt etsiä kotopuolesta. Ja täältä ne sit löytyy. Muun muassa semmoista Oh my god kuplateetä. Sen nimi oli siis OMG kuplatee. Ja sitten näitä. Joten mä toivon, että nää on hyviä. Mä ostin 2 purkkia. Mä ostin niitä 2 purkkia. Ja siis mä oon tosi innoissani tästä, koska tää on semmonen tuote, josta mä oon lähettänyt mun lähisittarille jopa semmosen pyynnön, että ei voitteko sitä tilata. Ja hän vastasi aika tympeästi silleen, että jotain, että tämä on niinku poistunut valikoimasta eikä ole mitään korvaavaa tuotemerkkiä tiedossa. Vaikka on. Tällainen ainakin on. Mutta nyt maistetaan. Avataan. Anteeksi. Sain sen jo. Ai että. Jännittävää, ihanaa. Siis mulla on etsinnässä semmonen filthy, ei dirty vaan niinku filthy martini, jossa olisi just tätä aurajuustoa tai sinihomeen ja sitä oikein lientä ja sinihomejuustopaloja ja sit oliiveja, jotka olisi myös täytetty sinihomejuustolla. Mulla on tällainen etsintä. Ehkä se voisi olla mun go-to drinkki. No onks täällä mitään?
siellä jotain näkyy. Kai siellä jotain näkyy, mutta maistetaanpa nyt tästä ihan ensin. Tällaisen ihanan koirafanfaarin siivittämänä, niin maistetaan miltä nää maistuu. Espanjalaisia oliivia juustotäytteellä. Mä maistan tätä liemeä täällä kanssa. Hyvää. Ihanaa suolasta. Mä nyt kukaan muu ei halua näitä oliiveja, niin mä käytän vaan tää samaa lusikkaa tästä tälleen. Okei. Mä oon siis niinku tosi semmoisten voimakkaiden juustojen ystävä. Niin nää on niinku tuntuu, että varmaan lapsi tai vauva tai ei juuston ystävä, ei varmaan. Siis ei tää nyt tuskin tää mitään Roquefortia on. No nyt tuli vähän sen juustoa. Eli sais olla voimakkaamman makuisia myös. Ja mä en niinku oikein hyvällä taidollakaan näe, että täällä mukaan olisi sitä. Joo. Kai siellä on juustoa, mutta en mä kauhean hyvin sitä maista. Mut kuitenkin kiva uustuttavuus. Ja näitä voi tehdä itekin ja mä aion tehdä ite näitä. Oliivit kuulemma jakaa paljon ihmisten mielipiteitä, että tykkääkö vai ei. Että tykkääkö vai ei. Ai niin, mun piti ottaa vettä tähän kanssa, jos mulle tulee jano, mutta enpä nyt ottanut. Sitten mulla on täällä kans mansikoita. Mä otin nyt vaan muutaman tähän. Muutaman mansikan tähän. Me ostettiin 3 litraa tänään. Mä oon tosi harvoin tehnyt mitään mukbängeja. Tosi harvoin tehnyt mitään mukbängeja, mutta tuleeks kellekään muulle mansikoista ikinä semmonen vähän kuumeinen olo? Jos syö liikaa ainakin, niin mansikkaääniä ei taida kuulua mitään. Mulla on ensi viikolla synttärit. Ja sit myös mun synttärijuhlat. Ihan eri puolella Suomea nämä 2. Mutta
Pitäis miettiä tarjoiluita sinne. Olisikohan oliivibaari hyvä? Marttiini oliivibaari, mansikoita. Onks tää se girl dinner? Tässä. Girl dinner. Hyvä. Ai että, me tultiin just Lettokesteeltä, niin tosi kiva syödä vähän jotain suolasta. Vähän. Varmaan aika suolasta tää. Tuossa te näette, miten tää voi olla muka. Tuosta te näette, siis tää on niinku sitä siniomenjuustoa. On kyllä todella mietoa. On espanjalaisia. Jos sä tiedät hyviä Filtti Marttiini paikkoja. Bardemissa ei oikein onnistunut, kun mä oon pari kertaa yrittänyt. Ja sit Penelopes yritettiin, se oli tosi kiva baarimikko, mutta se oli niin extempore, niin pitäisi olla mielellään semmonen, jotka ei oo ihan järkyttyneitä mun tilauksesta, vaan tietää mistä on kyse ja olisi niinku uuttanut, olisiko se uuttanut sitä aurajuustolientä niinku kunnolla, koska mä luisin, että se olisi tosi niinku voimakas makunen, ehkä se nyt on tullut jo selväksi. Lupasin mun siskolle, etten kuvaa ihan kauhean pitkää tässä, vaan siirryn tonne, että voi syödä taas sipsejä ja aiheuttaa muita elämisen mökkeilyääniä tässä. Vielä kerran. Nama. Wow. Melkein toi liemi on